Mun mielestä ei pitäisi tunnustaa. Hei, miettikää edes. Se oli kuitenkin vain itsepuolustusta. No voisiko poliisi tässä uskoa Petterää tässä vaiheessa? Tuskin. Me valehdeltiin niissä kuulusteluissakin. Mä ainakin haluan yliopistoa enkä vankilaa. Ja musta ei voi ikinä tulla asianajaja, jos mun rikosrekisterissä on murha. Mun vauvan pitää syntyä vapaudessa. No onks teillä sit jotain helvetin ideoita, että miten tää pysyy salassa? Vaari sanoi, että se on Jutankaa kaupassa. Ihan kiva, että saadaan olla hetki kahdestaan vielä. Mä haluan mennä suihkuun ja nukkuun. No sama. Sä voit mennä eka. Se olisi vaan mitenkään mahdollista. Todella tarvii sun apua. Mähän voi kertoa sulle enempää puhelimessa. Mut sä oot ainut ihminen, joka pystyy auttamaan.